Joo, me ollaan Beating Forehead Wayne-niminen ryhmä ja meillä ei ole mitään muuta yhteistä kuin, että me ollaan kaikki oltu Ylellä duunissa. Ja nyt vähän, onpas hieno maisema siellä, onko tämä tosiaan mun työpöytä? Näyttää erilaiselta. Anyway, me kuultiin, että tällainen SIBHAC-tapahtuma on, niin me haluttiin ehdottomasti osallistua. Ja me haluttiin oikeastaan vähän tarttua samanlaisiin kysymyksiin kuin Sibelius on aikaisemmin tarttunut, eli suomalaisuuteen. Ja mitä on suomalaisuus, ja sitten me mietittiin, että miten me päästään siihen käsiksi mahdollisimman hyvin. Tänä päivänä niin vastaus on tietysti sosiaalinen media ja se, mistä ihmiset puhuu verkossa. Ja tämä meidän teos on aika raaka otos siitä, että mistä suomalaiset puhuu nyt, me sanotaan viimeisen 10 minuutin aikana, ja minkälaisia kuvia he ottaa. Ja tämä Sibelius tulee tässä ehkä mukaan sillä tavalla, että me haluttiin tuoda nämä tässä tapauksessa twiitit ja Instagram-kuvat vähän samanlaiseen kontekstiin, eli kauniisiin kansallisromanttisiin maisemiin, ja puut ovat myös inspiroineet meitä hyvin paljon. Haluatko Vesa sanoa tästä teknisestä kehitystyöstä vielä? Okei. Okay. Teos puhukoon puolestaan. Digiteknologiaa tässä tuotoksen tässä sivussa. Kyllä aika lähelle päästiin sellaista kaunista suomalaista kansallismaisemaa. Mutta se, mikä tästä jäi oikeastaan tuossa alussa sanomatta, on tämä tekninen toteutus. Eli nuo puut reagoi ääneen ja äänen voimakkuuteen. Ja tästä on olemassa myös mobiiliversio, mikä oikeastaan on sitä varten olemassa, että siihen voi vaikka joku pianisti käyttää sitä omana muusana. Eli tämä sama puuefekti on, mutta se reagoi siihen ääneen, eli se kasvaa sitä myötä, että miten intensiivistä se musiikki on. Jos me ehditään, niin me voidaan sitäkin tästä tuossa on vähän pieni näyttö, mutta voidaan sitäkin demota kyllä. Se löytyy Androidille SIBHAC-hakusanalla muutamien minuuttien tai tuntien kuluttua, riippuen vähän Googlesta. Itse asiassa onko se niin, että tonkin pitäisi nyt reagoida tuohon Macin? Joo. Ja sitten taputat